Sky on uuden sukupolven supersankari, joka on tullut valloittamaan näyttöruudut säkenöivällä energiallaan. Mutta katsotaanpa, mistä kaikki alkoi. Aluksi oli kirja, muutama kuva ja musiikkipitoinen internetkuunnelma. Musikaalin pääteemat olivat teknologia ja ympäristön suojelu, ja kuvitus oli toteutettu pysäytyskuvilla, mutta animaatio tuli nopeasti mukaan tuotantoon. Musikaali oli kaunis, mutta mä näin jotakin heti, että nopeatempoisempi lyhyt animaatio voisi toimia tässä vielä paremmin. Sky oli jo tuolloin saanut särmikkään olemuksensa, mutta katsotaanpa, mistä kaikki alkoi. Aluksi kuvamaailma oli hyvin pehmeä ja satumainen. Sky teki muodonmuutoksen pyöreäpäisestä menninkäisrobotista taistelukyborgin kautta sellaiseksi kuin hän nyt on. Skyn kypärä, siniset aurinkolasit ja puvussa olevat valojuovat olivat tärkeitä yksityiskohtia. Kun mä piirsin Skyn kypärän ja laitoin sen sille ensimmäisen kerran päähän, niin mä tiesin heti, että tää on se juttu. Brändituotteita alkoi syntyä kuin itsestään tuotannon aikana. Esimerkiksi kompopalikat ja erilaiset kiftarrat. Skytales tunnussävelmä tilattiin ulkomailta. Musiikki on myös käsikirjoittajan käsialaa, mutta tähän tunnussävelmän tuotantoon halusimme kansainvälisen toimijan. Musiikki oli alkuun hyvin klassissävytteistä, mutta melko nopeasti tyyli muuttui heavy EDM-pop-tyyliseksi. Sky-kansioiden 3. jakso, nimeltä Pizzaleikkuri, oli käännekohta. Tuotanto oli tähän asti ollut pehmeää ja rauhallista, mutta kohdeyleisö kertoi karua tarinaansa. Oi, mitä tykkäät sarjasta? Vähän niinku outoa. Tapetaanko sen ketään? Tuhotaanko sen mikään? Jotain oli tehtävä. Pastellin sävyinen maalaismaisema sai tehdä tilaa neonvaloille, ja nurmikolla hyppelevä robottipoika sai alleen valojuovia syöksevän leijulaudan. Nyt oli hyvä. Toi on niinku just hyvä. Leijulaudan päällä pysyminen oli aluksi ihan todella vaikeeta. Musta oli kivaa, että mun keksintö pääsi mukaan jaksoon. Vaikka matematiikkakohtaus olikin humoristinen, musta on tärkeää, että tiede ja opetus on mukana sarjassa. Muutokset toivat mukanaan myös yllättävää rahanmenoa. Meillä oli varmaan 10 leijulautaa mukana yhdessä kohtauksessa. Käsikirjoittaja vei koko tiimin Korean pop-kiertueelle muutaman sekunnin Sky-otoksen takia. Matkustelimme vähän väliä utopian ja maapallon välillä. Oheistuotteiden tuotanto vei myös osansa. Mutta mikä on lopulta tärkeää? Tärkeää on, että tarina sopii koko perheelle. Lapsille viihdettä ja aikuisille ajateltavaa. Tärkeintä on, että tekeminen on kivaa. Hei äiti, mä oon telkkarissa. Että antaa tilaa mielikuvitukselle ja se
että saa olla oma itsensä. Hello, Finland. Your story is truly amazing. You're doing such a wonderful job, and I just want to say, I love you all so much.